Eka Granvia. Nyt takkaa taas siihen maalle, että kohta akseli poikki. Joo. Ja kannan tiivistä löysällä. Totta muuten. Jukka vähän rökkää treeniä. Rupesit kerran paineista satamaan. Jaa, niin jo. Siellä on jaa. Pääsit niin on steitsivalou satamaan. Moro! Sitten tarvitsisi ruveta keräämään jo. Ei mitään. Alat Taro. Joo. Tuli katsomaan tänään, täällä on V8 kiihdytyspäivä. Niin tänne vähän ihmettelen. Nyt lähti hyvin. Tuotiin. Nyt lähti liialle. Mitä se nosti sana? Se nosti, kun rupesi hakemaan.